Kimmo, takana on aikamoinen päivä. Miltä nyt tuntuu? No, kyllähän tämä nyt hyvältä tuntuu, että silleen aika uskomaton noistakin asetelmista, mihin finaalipöytään lähdettiin, että Hetsappiin päästiin. Tietysti voittoa olisi toivonut, mutta tällä kertaa näin ja kaveri kyllä ansaitti Hetsappin voittonsa, että ei ollut siinä sitten hirveästi tehtävissä. Siellä oli matkalla hyvääkin tuuria. Ässillä sait muun muassa tämän Tanskan pojan, tai Ässät sait nurin siinä Tanskan pojalla, oli naulat ja sulla oli joku rouva jätkä tässä. Joo, rouva jätkä oli, että siinä kävi hyvät, todella hyvät, että kyllä tässä ihan tyytyväinen saa olla. Joo. Hyvä runi oli ja kaikki onnistui aina Hetsappiin asti käytännössä. Mitä sä sanoisit tästä Middletonista Hetsapp-vastustaan? No, mitkä oli hänen vahvuuksia? No, tosi hankala, että pelas vahvasti kyllä. Aika systemaattista pokeria, että oli vaikea löytää lääkkeitä ja ei nyt sitten ollut ihan parhaat tuossa kuskukädessäkään, että se on aina vähän tarvii korttejakin, että Hetsapissa voi pärjää. Aivan totta, siellä oli muutama pöytä, jotka juoksi aika ikävästi sua vastaan. No joo, niinkin voisi sanoa, mutta niissä pitäisi osata vaan kipata, että jos tullaan huonommissa. Tää oli kuitenkin sun kaikkien aikojen isoin live-cashi. Ja mä luulen, että sulle jäi vielä tästä nälkää, että sä et pokerin pelaamista tähän tosiaankaan jo lopeta. Joo, no ei se nyt tähän ei lopu, että kyllähän tää aina intoa antaa, kun niin sanotusti vaikeina aikoina, kun pelit on niin paljon koventunut, niin sitten jotain tällaista onnistuu, niin kyllä se intoa antaa. Kiva kuulla. Ootko jo suunnitellut, missä pelaat seuraavan kerran? En nyt uskaltanut suunnitella, että alustavasti olin menossa Maltalle SM-kisoihin ja sitten Prahan EPT, mutta täytyy nyt katsoa sitten mikä tulee olemaan ohjelma, että riippuu vähän kaikesta sitten. Tää oli Kimmo joka tapauksessa ihan loistava suoritus meiltä suomalaisilta, hyvä suoritus Pasilta, hyvä suoritus sinulta. Pokeritieto onnittelee. No, kiitos. Kiitos.